bondit. Joo, joo. Joo, eli bondeista, niin tota, eli kun pelaa tiellä 10 vehkeellä, random battle tai count battle, tai lankettia. Ja jossa top kolmosessa voitosta 7, häviöstä 5. Top 10 voitosta 5, häviöstä 3. Count battle, samat tota, noin muuten, mutta pitää olla päästä tietysti top 26. Ja lankerissa samat. Autos Ben, sen kaikki tietää, kiitos. Kyllä, kyllä. Jups. Tuolla on kloossi, se on mun naaman takana. Okei, Depotista, mitä tää sanoo mulle? Timautin kittyä 30. Eli niitä saadaan tosiaan irti. Joo. Toi pitää katsoa kohta. Ja sitten missioneja taas. Police Assault, jaha. Ne on ne uudet tankit. Noista mun ei tarvitse välittää. Jaha, täällä on taas näitä jotain tällaisia. Joo. Daily. Joo. Tehtiin. Etäpuolella. Eli mun pitäis... Hyi että! Katsotaan nelostiellä. Ai mulle totaka. Joo. Toi pitää laittaa kuntoon. Ja sitten tuolta toi ja toi pois. $14 TP sitten. Researchis katsotaan tuolta noin. Clue 4. Aha. Radio päätti vaihtuu Lorei, kiva. Okei, eli tossa niinku radio-operaattori ei ole mitään väliä. Joo. Kiva, kiva, kiva. Noin. Ja sitten, elikkä... Ei. Sitten on Jack of all trades. Että on pakko olla siis komentoja.
Ai, UK. No eipä sit otetakaan. Puola. Puola. Laitti. On se 14 TP. Ja susta tulee totta kai komentaja. Kiitos. Mietitään tuota myöhemmin. Joo, mietitään tuota myöhemmin. Nyt mennään sinne. Ottaas tuolta joku sain tankki, minkä mä tunnen. Laitti 8. Tossa. Okei, new equipment, eli uusia laitteita, toolbox, beta, molek, bla bla bla, niin ne on osan yhdistetty ja uusia on tullut. Kategoriat, tulivoima, kestävyys, liikkuvuus ja sitten tiedustelu, ja sitten se pitää laittaa oikeaan kohtaan. Ja sitten mitä korkeampi tie, niin sitten enää se maksaa. Joo, ja sitten equipment slotit, niin 4 eteenpäin 3, joo, noin nyt ei kiinnosta ollenkaan. Joo, kyllä. Scoutingi. Okei, eli katsotaan, mä ruvetaan nää läpi. Eli tää on siis se itsestä tulivoima. Ventileissä käy kaikki. Tossa olisi toinen kääntyvyyteen. Sitten traverse speed, eli liikkuvuuteen. Ja sitten kuinka nopeasti kääntyy. Joo, toi on tuttu. Joo, toi on tuttu. Pientä aimisirkle, joo. Vertical stabilator, tää on ihan tuttu. Camouflage, joo. Binokulari. Ja sitten quad optics. Noni, mikä tää? Okei, tuohon palaan ihan kohta. Pahempi radio. Oho! Eli tää kertoo pidempään, niin eli kun sä saat vain valoihin, niin että tää pitää pidempään ne valoissa. Vaikka ne niin menisi jonnekin muuta. Tää pitää sut paremmin piilossa. Juste. Niin mulla on nyt kummatkin noista, mutta tää oli siis firepoweria, kestävyyteen, ventilation ikään, niin kaikki spa-alainen, eli kestää high explosivea enemmän, ja stunni on pienempi. Sitten kestävyyttä, ja tää antaa sitten, jos sä vetät noin niinku telat itsellesi irti, niin kun se koijaa, niin menee takaisin tappiin, niin ei jaulanssiksi. Ja sitten telat kestää enemmän, nopeampi koijaus niihin. Sitten sä oot enemmän tankkiin kiinni, eli periaatteessa jos ei sulla ole
parhaita trackseja siinä, niin tämä auttaa siihen hommaan. Ja sitten törmäyssuojaa. Tämä suojaa sitten taas, jos menee, tulisi tulipalo, ammujakin lähtisi, tai sitten, no niin, tulipalo. Ja sitten tämä suojaa yhdeltä sellaiselta. Ja sitten tämä antaa niille lisähipoja. Okei. Just. Taas ventilation. Tämä on siis mobilitya, eli liikkuvuutta. Nopeampi tykkitoini, nopeampi kääntyvyys. Ja sitten sä ammut, se ei ole niin iso se tähtäys silmukka, kun sä ammut liikkeestä. Ja sitten tämä auttaa kääntyvyyteen, ja sitten tämä auttaa siinä, silloin kun vaihtuu kovasta maasta pehmeäseen maastoon, niin se pystyy silti pitämään vauhtia vähän paremmin yllä. Sitten on tulipa, lisää engine poweria ja lisää vauhtia kumpaakin suuntaan eteen taakkepäin. Sitten on tämä scouting, eli ventilation, camouflage, binokit, quad optics, nämä on kaikki vanhoja. Joo, tämä onkin mielenkiintoinen, tämä pitää vähän pidempään niin paloissa. Ja itse ei ole niin kauan valoissa. Ja sitten tämä antaa plus 8, niin itselle lisää kamua siinä vaiheessa, kun saa stationary or moving vehicle. Eli kumpaakin. Ja tämä on sitten se, mikä on mielenkiintoinen. Eli tämä vähentää niin vihollisen näkyvyyttä. Mä näen helpommin vihollisen puskasta. Ja sitten kun ne liikkuu, niin ne saa lisämiinuksia sinne kamoa. Okei. Okei, just. Tuossa joku, missä on isommat kiinni. Filipoveria, joo. Joo, tänne kuuluu nämä ventit. Kyllä. Sitten toinen, missä mulla on kiinni, niin on kympin laitti. IVR. No niin, spesiaalit. Näet mä en saakka tänne kiinni. Joo. Scoutti. Tuo. 600 tonnia. Hyi että. Mikäs? Sitten lisää scoutingia. Tässä mennään tästä kai vielä rahaa.
ole luoja, josta minun laittaisi. No niin, näkyykö täällä jotain kivaa? Tästä mä en ole varma vielä. Ja minullakin tuo kiinni. Hyvä, just näin. Käydään kokeilemassa. Niin, miltä tämä näyttää.
Joo. Tollanen. Mitä mun settingsissä? Joo. Kyllä, kyllä. Joo. Selkeä häviö. Noni, boom. Okei. Okay. Eli tollanen ottelu oli toi. Ai joo, just joo. Okei. Okei, eli tänne. Mount, joo, niin mä sanoin. Kyllä, käydään katsomaan miten tällä onnistuu. Ja nyt onkin toi, toi ja toi. Eli ei passiivispottaamista, vaan aktiivispottaamista. Pyöräliveä, joo, ei yhtään huono pyyttä. Full kasit jäi. Eli joo, nyt on uutta equipmenttia kiinni, eli se commandeen näköjuttu. Ja tehty täydeksi kautiksi tää aktiiviskautiksi. Keskellä en ole menossa, enkä myös tonne, on myös jonnekin tonne. Käydään vähän tutkimassa, mitä täältä löytyy. Tuossa on tuollainen alempi joelpakko. Kaksi leittiä, mistä pääsee. Täältä pääsee tänne keskelle. Täältä pääsee tänne ylemmäs. Tonne ilmeisesti ei pääse. Vai puut. Skorpioni. Stützwagen. Toivottavasti osuttiin siihen.
en jää kyllä katsomaan. Toinen slytsi vaakin. Kyllä ilmasta, aha. Skorpion ei vielä ladannut. Syty. Ei. Ei Skorpion nyt ole puskas tuolla noin. Sitten mulla on tollanen tossa aika viäis. Se ei ole kyllä yhtä hyvä juttu. Vetäis helvettiin siitä. Sä ammut just, kun mä kerran vetäisin sun yhden laakin. Ennen kuin sä ammut mua. Hei, älä ammu minua. Tuleeko perään? Älä nyt karkuu mee. Aivan niin osat superhelvetti, no joo. Ymmärrän. Pois tieltä. Mä en todellakaan jäädä tuon pojalkoihin. Se nyt on 50 TP. Tällä puolella kattomassa. Koskaan, se on se kysymys. Aha, mä oon valoissa. Minä pääsen pakoon täältä? En oikeastaan mihinkään. Olipa vähän sen tilaa mulla. Eli ehkä paras paikka. Voitte miettiä jotain muuta. Mutta onpa nyt tollanen ottelu tuohon väliin. Onko tää mitään uusia tankkeja? No ei oo. E25. Siinä on muuten mielenkiintoinen mitä equipmentteja siihen laittaa. TP siis sun vieressä. Tela ei lähtenyt yöti. Nyt saat onnistumisen. Älä nyt päitä aja. No ehkä se ei pystynyt pystyyn sen. Lööve. Katso sun minkä näköinen tää pöyliperi on. Sojotili.
Jaha. Joo, joku sanoi Team Idiotit toi meidän E25, niin tota... Himsa Polo Viina sanoi Team Idiot, mutta hei, sä olet meidän tiimissä. Niin haukut itsesi. Ja sekana katsoa peilin, mitä voin tehdä toisia. Sitten katsoin sen jää 25 loppupään peliä, niin ei sille hyöpäästi ollut, voidaan sanoa. Tois koippanut vekkas minutkin. Hemmetin puskailijat. No joo, mutta tollanen. En tiedä, oliko ekuista niin paljon hyötyä, mitä näkyy ja mitä ei. Ainakaan sitä Skypea, niin mä en saanut näkyviä sieltä. Toivottavasti olisi kova. No joo, tollanen, niin menkää noin nyt tuohon ja taas panna vielä seuraamaan kyllä. Mutta nyt mä laitan niitä jotain pientä hiukkapalaa.